Että sitten joku Battistinin kuva saa, mitä toi puomi tossa tekee? Einstein. Ulos autosta. Kädet seinään vasten. Valtuun. Kaikissa mitä me teemme, pitää miettiä mikä on oikein, mikä on väärin. Absoluuttista totuutta usein vaikea löytää. Tässä se on kuitenkin aika pelkää. Mä suun tässä sivukorvalla kuulemaan, että täällä olisi kovia kundeja paikalla. Ja se on sikäli vähän sopivasti, että mun sattuisi olla just sellaiselle duunia tarjolla. Hei! Päästelu! Sisälle! Odottaa! Meidän tehtävämme on napata tää tyyppi sekä sen mukana olla saada. Ne kaksi asiaa on Tampereen mafialle erittäin. Suomessa meidän mahdollisuus on aika pienet ja Turussa pitun paljon pienet. Vaikei oiskaan, niin mä tein sen vaan universumin oikeudenmukaisuuden ja vittumaisuuden puolesta. Noniin, mie seinälle! Saatte nähdä, että ollaan ihan oikeellasia. Päätetty palaa Tampereesta. Ollaan Turussa, meillä ei oo mustaa makkaraa, meillä on vaan viini. Mitä helvetti? Voi helvetti. Mistä tuo tyttö sinne puristineen sitten, että saadaan kunnon makkaraa? Katsotaan, mitä täältä löytyy. Pano, meillä on pieni ongelma. Silloin siinä on tuina, me etsimme toisiamme tästä maailmasta.